Viime hetken hienosäädöt veneelle. Ei oo mitenkään kauhean paljon joutunut olevan väkeä tänään liikenteessä. Kansipoika päässyt elementtiinsä. Ja vanhat bokserit hyötykäyttöön. No sitä on, tuli tämmönen paikallinen juoppo mukaan. Heti ottaa konseptiin kuuluvaa keskellä aamua. Veneeseen et tuu, jos et oo yhtä juonut rannassa. Ei pidä paikkaa. Ja sit ei mitään. Startti on tapahtunut. Jännitys tiivistyy. Paikallinen juoppo. Reittiä. Muita veneitä. Joka puolella. Tulikin tämmönen aika kelikilpailu tästä näin. Koitettiin mennä vanhalle selälle tuohon Päijänteelle, niin ei mitään asiaa. Niin hirveetä aaltoa työssä koko ajan, että joudutaan nyt vetämään vähän vaihtoehtoisia reittejä pitkin näin hommia. Vittu se on kahta paska mulle. Eihän se oo paska, se on hyvä. No niin pieni tää koukku. Ei saa vaan käyttää sitä. No niin, ja Eetukin tuli lämpöisestä kopista ulos ja laittoi heti kameraan, että on todistus. Kyllä minäkin jotain teen. Onko hyvä kala? En tiedä, kyllä vähän potkii vastaan. Kato jumalauta, on muuten hyvä kala. Onko kuha vielä? Nyt varovasti sitten tää haavihomma, ettei kuusta tätä kalaa. On nimittäin voi olla vitun tärkeä kala tälle päivään. No nyt. Hei. Kyllä muuten potkaa. Joo, vaan pidät koko ajan sillä siiman kireellä, jos lähtee on muuten iso kuha. Oi. Vai mikä vittu se on? Kuha se on. On tosi iso kuha. Kato jumalauta. Mä vedän sun yli. Joo. Mä vaan huonosti kiinni, tosi huonosti kiinni. Nyt ei kärsi yhtään. On. Jes, vittu, jes. Se on ihan hyvä. Se on mitallinen. On se varmasti semmonen. Sitten on askareita, mun pitää väistää tuota matalaa. Joo, me pois. Pois. Ne pihit on siinä laukun sivutaskussa. Täällä. Joo. Jumalauta, siinä saatiin kyllä hyvä kuha nyt. Mikä vittu se on sivutaskussa? Siinä on semmonen sivu, siellä. Eikä oo sivutasku mukaan. No onhan se. Uisti jo irti. Se uistihan ei lähtenyt vielä irti sieltä haavista. Vittu. Se on muuten pikku issue meille, koska... Tää kyllä tulee se sukka perseen. Kato, pikkukuhat on semmosia, jos ne... Pienempi kuha, niin se ei paljon vastaan laita. Saatana, minkä sen mykkyrän se teki. Joo, se vähän pyörähti siinä vielä, veti solmun niin. Niin, no pääasiat saatiin kyytiin. Joo, ehkä ihan jopa saattaa olla ihan hyvä, että me ei yritettykään sitä vanhaa selkää enempää. Jos kyllä ihan tuhoon tuomittu idealla on jäänyt sinne vetämään. Ai niin, siihen vittu pomppulinna. Niin. Mitä elämä. Kokemus sitten. No vittu, se on kokemusta, kun vene on pohjassa ja pääset kroolaamaan. Niin... Sekin erilainen. No on. En välttämättä ole ihan just se, mitä mä lähdin hakemaan, mutta... Annikalle ihmettelee, kun sua ei mene pari viikkoa, kun 17 kilometriä piti uida, että... Mulla on vähän erilaiset satamakäsitykset, aja pari metriä ohi. Ja tosta taivuttaa nuo koukut kuntoon tästä näin sitten kohta. Joo. Op. Kato aika... Suuntapolitiikat kuntoon ja... Se täytyy ehkä mitata toi kala. Oppas, tuopa tänne päin vielä. Oi. Nyt se polskii vähän huonosti. Vittu kun se pääsee polskimaan. Joo, päästä, laske. Noin, hyvä. On se mitallinen kyllä varmaan tämäkin. Ei, nyt on jotenkin vittu huonosti. Päästä vähän siimaa löysää. Noin. Ota sä se. Tämä. Niin. Joo, tos mä otan
käännän noin koukut suoraan, niin voidaan ruveta laskemaan suoraan noita. Joo, se on hyvä idea. No jo Panteralla ihan hyvin. Yes. Missäs kautta mennään? Mä en täältä puolelta. Kato sitä venettä. Paljonko meillä oli siinä punttia? Tosta. Jompi. Paljon. No noita 30 grammaa. Joo, saatiin pomon kaverilta, se antoi vinkkiä, sanoi, että kuulemma ihan pinnasta syö kala. Ja pintaa lähdettiin koittelemaan. Ja nyt on jo pari kuhaa kylissä, vaikka meillä on ollut vasta tunti vähän niin kuin missattiin sitä kisa-aikaa tässä. Ja mitä mieltä oot tästä kuhasta? Tässä olisi aika hyvä mittaa, jos sulla on joku semmoinen... mitataan sitten, otat irti vaan se ensin. Ja olikin itse hyvä idea kääntää toi vedon pois, toi madallus tohon. Haluatko ottaa kalasta kiinni, niin mä saan sen heti irti. Eikö saata kalaa kiinni? Joo. Mulla on tässä vähän kädet. Mun pitää katsoa toi suuntapuoli ensin tosta, niin Vittu tonne ei kyllä munaa halua vittu työntää. älä nyt. Sä oot ihmeen nirsokaveri, ei työdä edes tommoseen. No kato nyt vittu, että on houkutteleva ne. Pistähän ei tule letku pikkeys. Onks siinä? Oo. Se on siinä. Mittalauta hommia. 4,5 oli tänään alamitta. Sehän menee ihan kirkkaasti yli. Se on joo. 4,7 on meidän kuhan mitta. Vähän nuijaa takaraivoon ja otas pakki auki. Pakki auki. On. No joo. Ihan yhden. Se olisi tietysti hyvä saada lähtemään, kun se on hankala onkin, jos se on kiinni se uisti siinä kaavissa. Otat se. Otan ton kalas nyt pakkiin. Otat verestä. Joo. Pitkä jakso, kun ei ollut tapahtumaa ja nyt laukesi. Yksi laukuri, mutta ilmeisesti kala päätti vaihtaa maisemaa. Kriittisellä hetkellä ei jäänyt meidän. Hei takilas on. Onko? On. No, takilla laukesi. Vahva tälli tuli. Pitääkö laittaa päähän tää kamera tai se tulee ihmettelemään? Ei nyt täällä on vittu lisää tuli. Aha. Toi reunimainen. Jaha. No sehän täytyy tulla mestarin areenalle. No vittu, täällähän on varmaan hauki, vähän on semmoista jumputusta. Kuvaako kamera oikeaan suuntaan? Tää on ihan painava hauki. Se on vähän ehkä ylemmäs. No, sillä me mennään. Katsotaan, onko se sama kala kyllä. Ootapa, varo ettei mennä siimat päällekkäin. Niin. Aha. Sitten tääkin. Täällä on hagge. Se ei oo nää eri. Onko? No. Tää on mulla ihan tuo perässä. Tää on aika kiva kokoinen. Tää mun pitää tuossa havasta. On tää semmonen kisakala, pitää varmaan ottaa toi haavi taas. Me katsotaan sitten eka, et kumman kalaa, koska tää pistää aika Joo. hyvin. Onko se kuha vai hauki? En mä tiedä. No sit kun saadaan se siihen lähelle, niin katsotaan Niin. se vielä se asia. Tuo toi kaljalta haistaa kalja. Niin no. Kalja. Ei vittu tuolla paino. No ei taas pintakala. Paitsi takilla ei ollut kyllä pinnassa.
otti, mutta se oli korkeammalta. Ei ollut, kun se oli kutosessa. Niin oli. Niin mä sanoin. Jos se on kuha, niin otetaan se kuha eka haaviin, niin... Tää rupes... On se yli, se on 70 toi hauki. Tää on kyllä ihan... No on se joku 1500 pojonkia toi. Haukihan se on sekin. Kumpi on isompi? Ai samankokoisia. Vastaa tästä näin. Op. Op. Nyt rupee saatana teuteroimaan. Pidäpä sitä. Taas pihi. Se uisti sillä irti sieltä ilman, että se on niinku jokainen koukku läpi havaksesta. Enää uisi sinne vittu potkuriin. No niin. Ei mitään kaikki. Tää on vähän huono. No en mä tiedä. Olis turvakoukku siinä. Se on ihan hyvä jo silloin. Tulee pitää päästä vähän kääntymään tonne vasuriin päin. Ei vasemmalle päin. Sinne ja mulle mennä. Mutta vielä kohta vähän jyrkemminkin, että päästään ohi siitä. Oli vittu väärää merkkiä tuli tää kalat mitä tuli nytten. Joo. Koko luokka ihan ok, mutta merkki oli nyt ihan täysin väärä. Tiedätkö mitä me tehdään sen sun kalan kanssa? Vedetäänkö ihan riskillä tommonen näppisiima? Otappa, varoittaa. Vittu se rupesi pomppimaan toi tuolla. Se on vähän huono juttu. Älä lähde rimpuilee. Noin. Saadaanpa ainakin kyytiin se. Ops, nyt vittu menee. Nyt kääntyy. Tilannetta taas. Pistääks mä tän sun tohon akillisia käteeseen? Älä sinne pistä Jouni. Se on... Läpsiikö munille? Ota toi irti mun pihdiltä. Ei se lähde pihillä irti tosta. Joo, mutta ota toi vittu mun housut irti ja niin se repee. No millä mä sen siitä otan irti, kun se on väkänen läpi siitä? Älä ota sormille. Jos se kala pyörähtää siitä. Nyt se on toinenkin kulku. Oho. No hyvä, nyt sä saat irrotella sitä rauhassa. Haluat vielä tehdä itsellesi helpompaa sitä, niin nuijalla lyöt sitä kalaa ensin. Mennäänkö me aika kovaa? Häp? Mennäänkö me liian kovaa? Ei. 3,15 vauhtia, eli aivan hyvä puistelu hommiin. Voidaan mennään mitata vielä, mutta kyllä mä sanoisin, että nämä on molemmat kyllä kisamittaisia ihan täysin. Jos meillä suuntimat oikein on. Vittu sinne haaviin kun menit takaisin. Nyt irti sieltä. Oppa ettei käännytä vaan liikaa. Tää 67 senttiä. No niin, elät pompi. Verestellään kohta. Älä pyytä. Niin pitäisikö mitata tämäkin? On se yli kanssa. Hop. Ei. Taas haavi. Joo, oot sä varma. No ei oo kyllä iso se. En nähnytkään iso. Ota siitä. No mun pitäis ajaa toi gulma. Mutta eipä siinä, mä otan pois. Joo, mun pitäis päästä sieltä kuselle, ei mä hata vettä. Eikö se nimenomaan kivempi vessateessa kusta? Mitä? Ja oot sä varma, että sä uskallat pitää niin iso vapaa kädessä siinä ukkosella, että... Tossa on toi, mä alan nyt jo kuseen laittaa. Joo.
lähtenyt uimaan. Kalat lähti tuosta matalien penkkojen reunoilta lähtivät menemään justiinsa. Siis kun tää ukkonen selkänä siirtyy vähän niinku selkällä sinne pintaan syömään. Se on suoraan minun väite. Kyllä. On ollut kyllä moninainen päivä kaiken kaikkiaan. On tullut vettä ja on paistanut vähän välillä aurinko ja on ollut niinku vitun tuulista, tästä on ollut tämmöstä vähän tyynempää ja actionia ja tapahtumia ja sitten on ollut hiljasta ja joka lajia. joo. No, kyllä siihen tulokseen on tullut, että veneellä ajaminen on paljon mukavampaa, jos ei ihan ole tommoista 1,5 metrin aaltoa. Niin kyllä se purjevene taas hyökkää sieltä, saatana. Tulee päälle. Ei saa. Se on muuten aikamoista visun pohjaa. Vittu kauheen käännöksen veti ja kato se on muuten enempi pinnassakin ihan iso parvi tossa. Niin on joo. No syömässä. Noin. Joo, ihme seppä. Ensin vetää tonne kalliolle purjevene ja nyt se lähtee sieltä muodosta pois. Dadadada. Au. Mä ymmärrän muutenkaan tää hommaanpa tässä purjeveneen ja sit vedän moottorilla kuitenkin. Iso duuni. Myötätuulet ja kaikki, mutta ei. Napsuu. Hopsoo, vielä pari kuhaa mahtus arkkuun. Joo. No, nyt sattuu, kuule, mitäs siellä nyt kävi? Missä? Siellä on sun plaanarinarulla. Joo. Sillä lailla. No niin, se tässä nyt vielä puuttuu, että se karkaa. Plaanari menee jossain 150 metrin päässä about. Luistaa kelkan lukkohuuvi. Joo. Pulkki pidä. Varmaan se on. Siisti. Tää tuu purjevene enempää tänne päin. Näyttää vähän vanhemmalta porukalta. Niin on. Hän on käynyt vähän tekemään tutmuksiksi. Ei oo tullut lapsenlapsi, hän on tehnyt ite. Niin on. Lapsia ja Iltatähden hankkii. nobody knows. Kuvataanko me tää loppurytinä tästä näin? Niin. Sateenkaari laskee järveen. Aika tyyli. On paljon kivempi. Nythän se olisi pärjännyt siellä isolla selälläkin, mutta jumalauta millaista röykytystä siellä oli. Oli just kiva. Vähän aktivoi noit selän lihaksia tosta. Vittu, ne on mitään tekemistä enää aktivoinnin kanssa, se passivoi ihan täysin. Mitään muuta tee, kun joudut pelkäämään vaan. Kiva oli. Jonski, mä en voi oikein lukea tai karttaa, kun mulle tulee paha olo muuten. Olisiko siinä?
Sin mennään. Hauska päivä Päijänteellä pidetty. Lähdetään kattoo miten oikeat kalastajat on ollut kaloja. Se nyt kaikki.